Ja katsotaan mitäs videota Nirpe on tullut. On siellä tullut uutta videota vihdoinkin. Hetkinen. Hyvin tarkentaa, mutta... Reaktiin. Otettiin poliisille 5. Tervetuloa takaisin uudelle videolle. Mä reagointiin. Rikson hulluisiin YouTubetta. Nimeltään Jerppi Kraft. Se teki videon minusta. Jossa se reagoi mun auttiin poliisia videoon. Ja mä reagoin siihen, kun se reagoi siihen. Tilatkaa, jos olette uusia täällä, ehdottomasti. Tänne me reagoidaan. Mikael. Tölmä video, joka on vaikka No otetaan tästä tämä autettiin poliiseja random klipit vitonen tai hashtag please. Eiköhän aleta kahta. Joo, se tiedä vähän heikosti näkyy, mutta laitoin yhteen tietokoneeseen tällä donnapperin mun kanavan ton sen etusivun, sitten se kutsutaan. Ja mikä oli Christmas? Yes. Sitten. Mä löysin avaimen. Ja avaimet, tässä on monta avainta. Niin, leikkipuisto löydettiin. Mikael, mitä pitäisi tehdä, jos sä löydät avaimet? Vaihtoehto A. Viedä ne vaikka kytikselle. Vaihtoehto B. Heitä tojaa. Vaihtoehto C. Kuvat sitä videon, mikä näyttää niin haikealta, että sä olisit just itkenyt puoli tuntia, että sä löysit jonkun avaimet. Joo, tää oli semmonen, että mä kuvaan sen ja joskus ehkä saatan laittaa, mutta jonnekin. Ja niin mä tein puoli vuotta sen jälkeen, kun mä itse asiassa löysin ne avaimet. Ja joo, oli kylmä ja tuulinen sää, niin että sen takia mä näytin sitä, että mä itkin. Eikö Facebook-ryhmä ja... Tää on vääntynyt tää vaan. Täällä oli tyttö. Joo, toi oli hyvä pointti toi, että sä sinne ryhmään, Facebook-ryhmään siitä pistit viestiä. Joo, ei siinä mitään, mutta ketä oikeesti kiinnostaa, että se avain on vääntynyt? Niin, se kamera. Kameralle. Okay.
Ei mitään hätää, lisää katsomisaikaa. Mä oon nyt täällä poliisiasemalla, että tuolla lukee. Kävi ilmi, että se meni kiinni 16.15 ja kello on 16.16. Miten voi mennä niin huonosti? Mitä mä täällä avaimen teen? Se oli kiinni, niin kuin mä sanoin. Tässä sanoin 16.15 meni kiinni. Me etsittiin paljon kelloa. Voi jumala. Me etsittiin puoli tuntia poliiseja. Ja arvaa tässä Karan koulun ja... Te etitte poliiseja Riihimäellä. Vittu niitä enää ikinä, paitsi jos jotkut jonnet on jossain katolla leikkimässä. Joo, tämä on totta. Ja mä en tiedä, mitä mä olisin tehnyt sillä avaimella. Tiedä, kun se oli kiinni, niin just meni, tai just meni kiinni se. Mikä se nimi? En mä tiedä, ihan se. Niin, sitten päätettiin, että kun me nähtiin yhden poliisin lähtemään sieltä, sieltä poliisilaitokselta, ja meillä oli toivo, että ehkä me nähdään joku toinenkin. Ja niinhän me löydettiin. Mä en usko, että mä oltais löydetty, mulla on ruvut panikoimaan, jos mä olen pyörän laitan pois, mä hyppäsin kyrsästä pois, otan parkkiin, heilutti silleen, hei, pysähtykää, niin. Mitä sä sanoit tossa? Mä en saanut mitään selvää. Joo, tossa pyörän parkkiin ja sitten. Joo, en mä kyllä tiedä, mitä mä sanoin. Niin kuin mä sanoin, mä selitän hirveän pitkästi. Mä selitän turhaa asiaa, mä selitän nopeastikin välillä. Ne pysähty. Mulla oli se avain täällä, on tälli näin, niin mä olin kuin, jos mä saatan tätä väärä, että mä otan tätä joku esineen nyt. Että joo, mä olin kuin, tuo tämmönen löytyi puistosta, joo. Joo. Me saatiin se annettua virkavallalle. Nyt se sitten loppu. Mä tässä mietitään se, että miten te niinku autoitte noita poliiseja. Se tässä on vähän kiehtovaa silleen niinku. Autoitteko niitä vai auttuko ne teitä? Se on eri asia, mikä... Sehän voi ottaa monella tavalla. Mutta ei siinä. Hyvä video siis oli, ja en mä sitä sano. Tää on tämmönen shoutti Mikaelille tässä samalla, mutta... Jos tässä nyt silleen sanotaan, niin tää video on kanssa tehty vitsillä. Mulla ei oikeesti ole mitään Mikaelia vastaan. Mä en vaan oikeesti keksinyt mitään muuta, mistä mä kuvaisin. Ja... Joo, hyvä, että kritisointia. Tää oli vaan tämmöstä läpäheittoa ja ei tässä mitään isompaa niinku biiffiä oo tai mitään vastaavaa. Ja... Vastaavanlainen video tulee sitten torstaina, joten saatte sitten nähdä sen silloin. Joten pysykää kanavalla vielä jonkun aikaa, Jerpi pitää tulla, että syöt, tilatkaa, tykätkää videosta. Käykää Jerpin kanavalla, jos se ette ole jo käynyt. Nähdään seuraavassa videossa. Näkemiin.